ensimmäinen testireissu takana tässä ja käytiin Tykkimäellä pyörähtämässä ja siitä sitten yöksi paikalliseen leirintäalueelle ja sitten seuraavana aamuna tonne Heinolassa Jyrää tapahtumaan ja sieltä takaisin kotia. Muutamia huomioita tuli, mitä pitää parannella. Ensinnäkin takalevy lähti irti täältä, siellä oli kaikki kuiva-aineita, niin se lähti siellä irti ja heti toisessa mutkassa, mitä ajettiin, niin jääkaappi ovi aukesi, niin piti tehdä pikku viritys matkan päällä. Ihan ok toimii, mutta varmaan pitää miettiä, jos siihen saisi paremmin. Mutta toi tavaroiden kiinni laittaminen, niin se on kyllä ehkä isoin homma, mikä tässä pitää miettiä, miten ne saa niin kuin aina kunnolla kiinni. Mutta muuten ihan näppärästi meni. Vedet on vielä, tosiaan oli kantovesiä ja toi meidän kaasuhella ei pelaa, niin se pitää laittaa kuntoon. Nyt mentiin ihan trangialla sitten nää kerrat. Mutta eiköhän tämä tästä pikkuhiljaa ensi kesänä varmaan ihan toisenlaisessa kunnossa. Mutta ihan nätin näköiseksi alkaa muotoutua. Täällä on jo verhoja paikallaan ja makuutilatkin. Täällä on verhot joka paikassa ja sähköt on hienosti laitettu. Siellä on muutama piuha vielä ja ehkä ne siitä vähän siistiytyy pikkuhiljaa. Mutta joo, se on eka reissu testattu.